täällä ei oo enää ehjii kauan. Mokattunut nyt kai. Lää kuva. Mulle tuli haava. Et kuva. Ihan oikeesti. Tästä tulee hyvä. No niin. Mä pistin sen joulun. Terva. Ei vaan mitään me pestää tää. Mä voin ottaa Pekasta kuvan tuosta. Erittäin hyvä. Positiiviset. Mikään paikka ei saatu rinkkaipaan enää mitään ja jatkuispa tai ikuisesti. Vaulina, miltä susta tuntuu? Erinomaiselta. Meillä on ollut hieno reissu. Mikä on ollut parasta? Luonto. Ei. Ei kai paljon. Ei Kova jo huutelu. Se on 2,5 minuuttia vajaa. Mietin palatti vaan palatti vaan taasalta huutelemaan. Ei mitään. Nähdään huomenna. Selviättekö te täällä? Kyllä me selvitään. Komiat pärjää aina. Kerääkää kaikki me unohtamat kamat.